Meillä on Markus Opp täällä mukana. Jos kerrot ensin mietteet tämän päivän pelistä. Jos me otetaan toisen erän 5 viimeistä minuuttia pois, niin se oli hyvä peli meiltä. Meni oikeastaan sitten käsikirjoituksen mukaan, mutta toisen erän loppu oli kyllä ihan semmoisia, tehtiin semmoisia virheitä, mitä ei saisi tulla tämmöistä joukkuetta vastaan. Että meillä kuitenkin oli vastas joukkue, joka on hävinnyt ainoastaan 2 peliä tällä kaudella aikaisemmin. Ja semmoista joukkuetta sä et saisi päästää peliin mukaan ja hurmokseen takaisin. Sitten tulee kiire taas. Mut onneksi saatiin klaarattua ja pidettiin sillä, että saadaan pisteet kotiin. No mietteet päivän sankarista, Ville Rynnäksestä, niin millaiset mietteet hänestä tänään? Olihan se hurja esitys ja hirveällä adrenaliinilla kaveri peliin mukaan tänään. Että en mä tiedä, pitäisikö Ville laulaa joka ottelu maamme laulu. Että jos tuommoinen adrenaliini saadaan sille päälle, että loistava peli Villeltä. Loistava esitys häneltä. No teillä on huomenna sitten LNM tuolla Limingalla, niin millainen peli se tulee olemaan? No Liminka on ollut hyvä kotona tänä kaudella ja muistaakseni he pelaavat parhaillaan vielä ottelua, että nyt meidän pitää kunnon loppuverryttelyt ja energia taas kohilleen mahdollisimman nopeasti, niin saadaan siitä pieni etu. Mutta muuten niin hirveästi en ole Liminkaa vielä katsonut, että se on ensi yön homma ja katsotaan vähän, että minkälainen joukko siellä tosiaan tulee vastaan. Mutta se, mitä me nyt täällä näin esimerkiksi niiden harjoitusturnaus, kun meillä oli ennen kauden alkua, niin hyvä joukko sieltä tulee vastaan. Että on siellä Olssista tuttuja miehiä. Niin, hyvä joukkue tulee ja hyvä peli tulee. No tehdäänkö mitään muutoksia joukkueessa huomiseen? Nyt en osaa sanoa vielä, en ole niin pitkälle vielä miettinyt, mutta mahdollisesti kyllä. No Elundi on maalissa, että Elundi tulee maaliin ja katsotaan nyt sitten. Mä luulen, että huomenna on Jonin peli kyllä, mutta katsotaan sitten, kun peli alkaa, että millä videolla mennään. Kiitos haastattelusta ja onnea huomiseen. Hyvä, kiitos.